No niin, onko valmista? Okei. Mä kerron nyt yhdestä retkestä luonnonsuojelualueelle, semmoisen kansallispuistoon, jonka nimi on Haltia. Eli ennen sitä retkeä, niin yes, okei. Okay. Eli ennen sitä retkeä, niin yksi mun ulkomaalainen kaveri tuli Suomeen ihan ensimmäistä kertaa. Ja me juteltiin sitten, niin hän kertoi, että hän haluaisi nähdä Suomen luontoa, päästä sitä katselemaan. Hän on vain lyhyen aikaa täällä Suomessa, niin ei ehtinyt Lappiin. Hän olisi halunnut Kolille, sinne Länsi-Lappiin, mutta ei sitten, oli niin lyhyt aika, että ei sinne ehitty. Ja katseltiin sitten netistä, löydettiin sellainen paikka kuin Nuuksio Espoossa. Ihmiset monesti sitä suosittelee, että se on kolma tosi siisti paikka, vähän kuin, niin kuin Lappi pienoiskoossa. Mietittiin sitä tai sitten Helsingin ja Espoon rajalla semmoinen paikka kuin Luukki. Se on mun kotoota semmoinen puolen tunnin ajomatkan päässä. Yksi mun toinen kaveri sanoi, että kannattaa mennä Haltiaan, että se on tosi hieno paikka. Että se olisi tunnin ajomatkan päässä bussilla. Juteltiin sitten ja päädyttiin, että mennään sinne. Ennen sitä päivää edellisviikolla oli hirveä sade ja myrsky ja ihan harmaa sää. Mutta sitten sinä päivänä aurinko paistoi ja oli oikein hieno päivä. Lähettiin sinne. Mentiin junalla ensin tonne Espoon keskukseen. Ja sitten siellä vaihdettiin bussi, missattiin ensin bussi, jouduttiin tunti odottamaan. Ja sitten hypättiin bussi numero 85. Se meni suoraan sinne puistoon, sinne luonnonsuojelualueelle. Siellä köröteltiin sitten sillä bussilla ja nähtiin hevosia ja hevostalleja ja isoja maalaistaloja. Ja nyt päästiin sinne, niin siellä oli se semmoinen keskus. Se oli tosi hieno paikka, semmoinen uudenaikainen, semmoinen vinokattoinen talo. Se on tosi hieno, ei mikään perinteinen, vaan semmoinen ohuista pystypuista rakennettu talo. Mentiin sitten sinne sisään ja katsottiin karttaa, niin siellä näkyy, että siellä alhaalla on järvi ja ranta ja laituri siinä järvellä ja tosi hienon näköistä. Tutkittiin vähän, että minkälaisia polkuja siellä on erilaisia. Ei haluttu mitään kauhean pitkää, vaan sellainen lyhyempi 3 kilometrin pituinen. Sitten päätettiin lähteä sinne, laitettiin takit päälle ja pipot päähän ja reput selkään ja lähdettiin kävelle. Siellä oli tosi paljon ihmisiä, porukoita, työpaikkaporukoita, ohjatuilla retkillä. Meni koko ajan meidän ohi ja käveltiin. Sitten se oli tosi selkeästi tehty se polku ja oli kiva, kun siinä oli aina tasaisin väliajoin semmoisia kylttejä, missä kerrottiin erilaisista kasveista ja puista. Ja yksi oli semmoinen kasvi kuin saniainen. Oli tosi kauniin näköinen kasvi. Siellä oli paljon erilaisia puita. Oli koivuja, mäntyjä, pihlaja ja paljon erilaisia. Tosi hienon näköistä. Tämä oli tosi kivan näköistä. Se oli tosi koskematonta, että ne oksat taipu kauniisti siihen polun päälle. Ja tuli ihan yllätyksenä mulle, että niin hienon näköistä, kun oli vielä ruska. Ne oli upeat värit joka puolella. Käveltiin siinä ja sitten
ei poikettu ollenkaan sit reitiltä, että käveltiin ihan sitä polkua pitkin. Siellä olisi ollut paljon sammalta, semmoista märkää sammalta. Se olisi upottanut kyllä, jos siinä olisi kävellyt ihan vieressä. Siinä oli myös semmoista kalliota. Käytiin semmoisessa luolassa kävelemässä ja käveltiin erilaista maastoa siellä. Ja siinä meni koko päivä. Se tuntui, että olisi mennyt vain pari tuntia, mutta ei, siinä meni ihan koko päivä. Lähdettiin aamupäivällä ja sitten illalla takaisin. Meillä oli mukana myös eväitä, erilaisia salaattia, leipiä ja keittoa ja kahvia ja teetä. Ja sitä aurinko alkoi laskea, oli tosi hienon näköistä. Espoossa on tällaista, että se näytti ihan niin kuin Lapilta. Lapissa on vähän saman tyylistä, että puut on tosi matalia. Täällä oli just ihan samalla lailla, että puut oli semmosia tosi matalia. Et pitäisi kyllä enemmän mainostaa tätä, että Suomen luonto, että oli niin hienon näköistä, että jos ette ole vielä käynyt, niin todellakin kannattaa mennä, suosittelen, että se on niin lähelläkin vielä, että 30 kilometrin ajomatkan päässä tai sitten bussilla tunnin verran matkaa. Jes, semmoista.